Turpa vain kiinni ja pusikko. Se on kauppa, joka kannattaa. Nyt se alkoi. Tuolta tullaan aivan selvä muolainen. Tai ei tuo nyt aivan selvä ole, mutta muolainen kyllä. Ostapa veli hyvä viina. Ei ole mitään valtion paskaa. On meinaten vappaan talonpojan tavarata. Vaan aina hakon maista. Näytäpä rahoa ensikin. Eikö maista? Ei kun raholoita. No ei ole. Mä ne onnenpyörästä hakkeen. Siellä on minun kaikki. Eipä ole meilläkään viina. Harmi. Näytäpä sulla kuinka on harmi. Jessus vainoja. Justiinsa. Ja 39 markkoa pullo. Suot 2,80. Suotte onnenpyörän rimpulat. Mikäpä siinä. Ja marssipaanipallerot ja nämä vappuhörheilyt vai mitä hyliinevät. Niin on hyvä. Rukiin makuusta. Hei! Mihinkä mun näköni män? Mihinkä mun näköni män? Justiinsa kynä